Lankavarasto osa nelonen. Tervetuloa mukaan. Nyt päästään siis käsiksi näihin aarteisiin, jos jonkin moisiin, jotka on tässä lattialla tämmöisissä laatikoissa. Pieni hetki, niin mä näytän. Eli kyse on näistä laatikoista. Tuossa on siis meidän parvekkeen ovi. Ja tuolla parvekkeella harvemmin siis käydään, niin nämä voi ihan hyvin olla tässä, koska näihin laatikoihin ne ei mahdu tällä hetkellä. Mutta sen mä tiedän, että siellä on siis kalalankoja, makrametarvikkeita, yksi on täynnä virkattui kukkii. Tässä on yksi keskeneräinen neuleprojekti vuodelta, miekka ja kirves, mutta voidaan palata siihen myöhemmin. Mutta me ainakin nyt aloitetaan siis tämä ja sitten toi iso tuolta, niin katsotaan ainakin ehkä ne nyt, mitä ne on syönyt. Niin, tässä on siis nyt nämä kolme laatikkoa purettuna tähän sängylle. Sekalainen seurakunta, lankaa, enemmän vyyhtejä, yksittäisiä vyyhtejä, näköjään yksi aloitettu projekti, 1,5 vyyhtiä, tuossa on roosanauhalankaa, tuolla on vähän novitaakin ja kaikkea ihanaa herkkuu, niin katsotaas nyt vähän tarkemmin, mitä nämä ovat. No niin, aloitetaan sitten. Herkuista. Mä aloitan nyt tämmöisistä niin kuin selkeistä, täysistä vyyhdeistä, joita on nyt selkeästi niin kuin määrällisesti, tai siis joista voisi saada jotain jopa virkattua tai neulottua. Mutta, anyway, löytyi kolme tällaista vyyhtiä. Nämä olen ostanut Yarndale-reissusta vuonna 18 tai 19. En muista nyt kumpana vuonna, mutta Craftenoon Treats, brittiläinen värjäri, joka on pitänyt myös YouTube-kanavaa, mutta hän on nyt tosi pitkään ollut niin kuin hiljaiseloa viettänyt, mutta hän värjäsi myös lankoja ja hän oli siellä myymässä. Ja näihin oli jopa siis suunniteltu, virkattu huivi näihin lankoihin. Ja ostin tämän, koska halusin näitä lankoja ostaa ja häntä tukea. Ja sitten siinä oli se huiviohje. Mutta en ole siis korkannut vielä. Mutta jotenkin ihanat nämä. Tässä on aika tummia värejä tässä, mutta tämä oli siis tämmöinen set. Ja tässä on siis 300 grammaa ja tämä on 100% fine merino, ei ole super wash käsitelty. Joo, ja 100 grammaa 400 metriä eli näissä on. Eli 300 grammaa lankaa, mutta mä aina näitä välillä hiplailen, että mä lähtisin sitä huivia tekemään, mikä tähän on suunniteltu. Tais aika kiva talvihuivi kyllä. Ihanan lämpöisen olonen tämä lanka. Yes. Sitten Yarndale-reissulta jompikumpi vuosi, niin kattokaa mikä yksisarvinen täältä tulee. Niin. No tiedätte varmaan, miksi tämän otin. Tämä turkoosi on ihana, tämä pinkki on ihana. Semmoinen värjäri kuin Truly Hooked, brittiläinen värjäri myöskin. Ja on tehnyt ainakin virkkausohjeita. Ja nämä oli jossain Alekorissa hänen osastollaan siellä Yarndaleissa. Tämä on, värin nimi on Daydreamer. Standard Sock, 75% Superwash Merino, 25% nailonia, 100 grammaa, 425 metriä.
Ja eli 300 grammaa näitä. Ja mulle tässä jokin aika sitten ajattelin, että mä voisin näistä paidan virkata. Mä en vaan yhtään nyt, siis mä oon tän yhden vyyhdin avannut periaatteessa, koska mä halusin nähdä vähän, että miten tää väritys menee täällä. Että miten se sitten niin kun virkatussa pinnassa tulisi. Mut jos lähtisin näitä tekemään, niin järkevintähän olisi siis varmaan raidottaa näillä kolmella vyyhdillä. Ja sit mä ehkä haluaisin lisätä tähän mohairin. Ja se voikin olla mun yksi toi Jyväskylän neulefestari ostoslistalla, että mä otan tästä siis vyyhdit mukaan tai vyyhdin mukaan ja etsin jonkun kivan mohairin, joka olisi siis sitten joku näistä väreistä, mikä tässä on. Mutta siis virkatun paidan ja olen siis miettinyt sitä mun helmipaitaa, eli tekisin siitä tällä langalla helmipaita numero 4, kun se sitten jo olisi, koska tykkään siitä niin kovasti siitä mun mallista, niin tekisin sitten alkusyksystä toivottavasti semmoisen ihanan sateenkaari värisen helmipaidan. Mutta nämä on niin kuin silleen nyt ollut tuossa ajatuksessa, että näistä paita tulisi. Tässä on 300 grammaa. Mä en ole vielä nyt siis sen enempää matematiikkaa tehnyt, että riittäisikö, mutta se ei toisaalta haittaa, koska mun helmipaidan mallihan on semmonen ehkä vähän kropattu ja sitten lyhyillä hihoilla. Yes. Sitten löytyy, oh my god, arkistojen siis niin kun, mä en nyt tiedä, onko tää aarre, koska mä en oo, mä en niin kuin oikeasti tykkää näistä langoista. Tää väri ei puhuttele mua tällä hetkellä tai ei ole siis vuosiin enää puhutellut. Mä oon ostanut nää Kerästä aikoinaan Tampereelta silloin, kun niillä oli poistomyynti siellä. Eli liike oli jo lopettamassa. Niin mä ostin jotain huiviin. Joku huivimalli mulla oli mielessä, mutta ei ole tapahtunut. Ja mä en siis näistä niin kuin silleen välitä. Nämä on siis, tähän on ihan siis luksuslankaa. 200 metriä, 50 grammaa, 10% kashmiria, 10% baby-kamelia, camel, siis onko ihan kameli, mitä? Ja 40% angoraa ja 40% merino lampavillaa. Mä en osaa lukea. Silasdair. Highland Inspirations Range. Eli nämä on siis mulla ollut silleen, että mä voisin näistä luopua. Eli jos joku innostuu näistä, laittakaa viestiä. Nää vois vaikka lähteä 5 € vyyhti. Vyyhti hinnalla. Koska ei niinku puhuttele yhtään. Että ne on nyt täällä ollut sen apua 10 vuotta kohta. Ei sitä 10 vuotta ole. En mä muista, koska kerran lopetti. Mutta sitten täällä on tuoreet. Ui, nyt tippui yksi tonne noin. Mutta näitä on siis 5 vyyhtiä. Nämä on ostanut Jyväskylän neulefestareilta toissa vuonna. PC Karnin Biobalance. Mun piti neuloa näistä Maria Kostamovaaran se yksi paita, joka tuli siinä kesänä, toissa kesänä ohje, jonka nimeä en nyt muista. Mutta se oli suunniteltu ihan tälle langalle. Niin piti neuloa, mutta enpä ole neulonut. Ja neuloisin ollessa kadoksissa, niin mä oon miettinyt näistä siis paidan virkkaamista. Mutta malli on avoin, että mihin tämä 5 vyyhtiä riittää, kun tässä on siis vaan 250 grammaa lankaa kuitenkin. Niin se ihan virkatusvaatteessa välttämättä riitä.
riitä sitten täysmittaiseen paitaan. Mut joo, tykkään tästä väristä. Tästä voisi tulla aika kiva. Mutta tässä olisi niinku ehkä kahdet paitalangat jo, kun vaan mallin saa päätettyä ja aloitettua. Joo, ja sitten siellä oli tällaiset, joista mä oon aloitellut virkattua huivia. Ja en tiedä, miksi mä oon valinnut tällaisen värin. Joku kaurapuuroväri, koska koen, että ei sopi mulle, ainakaan nykyään. Mutta tämä on siis tämä Craftenoon Treatsin lankaa sieltä Yarndalesta myöskin. Ja tässä oli huiviohje, tuli mukana. No, tämä on siis aloittanut silloin 18 tai 9, taisi olla 18. Mutta sitten joku rupesi tökkimään, joko väri tai muuta, mutta tämä lanka on aivan ihanaa. PFL-silkkiä, eli 75% British Blue-faced Leistervillaa ja 25% mulberry-silkkiä. Tosi ihana. Mutta tämä väri ei niin nyt natsaa. Ei kyllä niinku yhtään natsaa. Harmi, harmi. Et tietenkin jos tän niinku sotkisi johonkin. Tai siis niinku yhdistäisi johonkin työhön. En tiedä miksi on tämmösen ostanut. Mutta tässä on siis 200 grammaa. 200 grammaa vyyhtiä. Ihana lanka, mutta väri ei nyt kyllä. Tässä elämäntilanteessa natsaa yhtä. Mut tästäkin voisin ehkä neuvotella jonkun kanssa, jos joku haluaisi nämä minulta ostaa pois. Niin voidaan asiasta keskustella. Yes. Tän ei ole tarkoitus tulla mikään niin kuin huutokauppa tai tämmönen jakso, mutta mennään eteenpäin. Sitten löytyy 1,5 vyyhtiä Kaaraman, hellikkitviidiä, 2 vuotta sitten Jyväskylän neulefestareilta ostettu ja mä neuloin tästä sen hilja, olikohan se hiljapaita. Eli Kaaraman ohjeella tälle langalle suunniteltu teepaita. Mä oon siis käyttänyt sitä tosi paljon. Mä saisin itse asiassa toisenkin näistä tehtyä. Tätä on nyt jäljellä siis 162 grammaa. Mä taisin 3 vyyhtiä ostaa. Niin meni semmoinen vähän reilu vyyhti. Mutta ihana lanka. Mut joo, tästä saisi neulottua semmoisen teepaidan ainakin. Mutta en tiedä, mihin virkkuuseen mä tämän yhdistäisin. Sitten löytyi 1,5 kerää Knit by Numbers, DK. Joo, kyllä. Eli tää on tätä John Arbon Textilesin lankaa. Ja tästä mä oon tehnyt sen Waterlilies. Neulonut Waterlilies paita, jossa on se ihana tämä kaarroke. Ja Nurjasta muistaakseni nää silloin ostin. Joo, ihan sitä projektia varten, mutta jäi sitten tämän verran. Eli tässä on 174 grammaa vielä jäi. Mutta että mitä tämmöisestä 1,5 kerästä saa tehtyä neulomalla tai virkkaamalla huivia, lapasia, kauluria. Varmaan semmoiseen ainakin riittää, semmoiseen saattaisi riittää vyyhtikin, mutta sitten kun on tuollainen 1,5. Sitten sieltä löytyi
roosanauhalankaa, tämmönen kokonainen vyyhti, eli 100 grammaa. Tämä on fingerin vahvusta lankaa. Sitten löytyy eri kokoisia tällaisia keriä. Yhteensä tätä nyt on sitten 400 grammaa roosanauhalankaa. Mä oon siis käyttänyt tätä, alun perin olen ostanut näitä Crochet Your Fade huivia varten, jonka tein ehkä vuonna 18-17. Ja sit mä oon käyttänyt näitä siihen mun kudottuun huiviin, eli siis kangaspuilla kudoin huivin, niin jämiä käytin siihen. Mut ostinkohan mä yhtään uutta sitä varten, nyt en muista. Mutta siis nää on ihania lankoja, ihania värejä. Mä oon joskus suunnitellut jonkun raitapaidan neulomista näistä. Mutta miksei siis virkatenkin voisin tehdä jonkun raitapaidan. Tykkään kyllä siis tän roosanauhan värimaailmasta, no tietenkin, koska ne on näitä mun herkkuvärejä. Ai että. Herkkuvärejä. Jes, sitten löytyy viime kesältä jämiä. Peruvian Highland Woolia Vilkolaanalta. Eli ostin tätä Jyväskylän neulafestareilla viime kesänä Titityyltä, koska halusin virkata tästä siis paidan. Rosebud Raglan paita virkaten. Ihana lanka, ja viime syksynä aloittelin tekemään lapasta, joka jäi, no ei ole paljon sitä vajaa, kuulkaa. Lapasta rupesin virkkaamaan, joka jäi kesken. Täytyypä pitää mielessä, että jos joskus sen sitten saattaisi loppua. Mutta tätä on siis semmonen 190 grammaa jäljellä. Eli nämä on 50 gramman kerjä. Sitten tämmöisiä yksittäisiä tällaisia. Tämä on louhittainen luolan väri Väinämöistä. Tässä on 28 grammaa jäljellä. Ostanut vuosia sitten Snurresta, pitkään makas tuolla varastossa, kunnes sitten, mikäs talvi se oli? No silloin kun mä neuloin viimeksi, niin neuloin villahousut. Tai villasortsit siis. Ne ei ollut villahousut, ne oli tämmöiset polvipituiset. Mutta 28 grammaa jäi siitä. Sitten tässä on 50 grammaa tätä John Arbon Textilesin Knit by Numbers DK:ta, 50 grammaa. Oon tästä neulonut tyttärelle ton pannan. Silloin kun neuloin, ehkä 21 vuonna vai 22, menee vuodet sekaisin. Mut ihana väri tämä turkoosi. Mutta tätä on nyt 50 grammaa jäljellä. Sitten löytyy tämmönen kakku. Ja tämä on, mun täytyy luntata, Cascade Yarnsin Heritage-sokkia. 95 grammaa jäljellä. Ja tästä mä oon neulonut Petite Knitin. Tän. Kopenhagen Cardiganin. Ja mohairin jämät on tuolla jossakin vielä. Mutta ihana villatakki, on käyttänyt sitä tosi paljon. Ja ihana lanka tämä Cascade Yarns. Mut joo, 95 grammaa jäljellä. Mitä näistä tekis? Kysyn päivän sana. Mitä näistä tekis ja milloin ehtis tekemään? Sitten tää on siis niinku mun ihana lemppari. Siis katsokaa tätä ihanuutta. Sitä on niin ihana. Yarn Dailysta jompana kumpana vuotena.
Beehive Yarns oli värjäri. Mutta aivan ihana tämä värimaailma tässä. Ja mä oon käyttänyt tätä siihen Crochet Your Fade huiviin ja sitten neulottuun lapispaitaan. Tässä on se lapispaidan se alaosa neulottu tästä. Ja itse asiassa käytin tätä myös siinä, ei kun en käyttänyt. Vai käytinkö? Apua siinä mun kudotussa huivissa, jonka mä tein siellä Taito-Pirkanmaalla silloin toissa viime kevään. Apua, ei se väliä ole milloin se oli, mutta kun mä oon semmonen muistelija, niin jään aina muistelemaan näitä juttuja. Mutta siis ihanan värinen ja mä odotan jotain spessu-spessu-projektia, mihin mä tän käyttäisin, koska en mä raaski tätä niin kuin ihan mihin vaan laittaa. Tän voisi ehkä laittaa tai tän tästä johonkin, mutta muuten täytyisi olla joku spessu. Mutta tätä on semmonen 110 grammaa jäljellä. 110, oliko mä niitä kaksi vyyhtiä? Taisi olla joo sitten kaksi vyyhtiä. Sitten Rovanin Baby Merino Silk DK:ta jäljellä 55 grammaa. Mä oon ostanut itse asiassa tämän Karnaluksista semmoisen 10 kerää varmaankin semmoisessa muovipussissa, niin kuin edellisessä lankavarastojaksossa puhuin niistä Karnaluksi-ostoksista, niin tää on sitä samaa, mutta ei varmaan samalla reissulla ehkä, vaan eri reissulla. Niin mä oon neulonut tästä ton Petit Technitin sen paidan, jonka nimeä en nyt muista. Mut anyway, sen yhden suosikkimallin. Mut joo, ihan sama mikä se nyt oli, mutta on jäänyt 55 grammaa siitä yli. Tän voisi johonkin hukata. Sitten Novita. Sitä jämät, mitä mulla tässä on, tai ups, sori, potkasin kameraan. Stashit. Tämäkin on mulle hyvin rakas lanka. Tämä raitalanka. Tää on oikeesti 10 vuotta vanha. Mut mä oon käyttänyt tän siis, meillä on tuo olkkarissa sohvalla semmonen 6-kulmiopeitto. Niin mä oon tällä raitalangalla yhdistänyt ne palat toisiinsa. Ja tätä on jäljellä 105 grammaa. Ja tää on jotenkin semmonen, että odottelee jotain spesiaalia projektia. Vaikka onkin vain Novitan lanka, mutta kun tässä on joku tunnearvo, koska se peitto oli tänne meidän taloon suunniteltu, ajateltu ja nämä värit on niin ihanat, niin joku tunnejutu tässä on, että mä en voi tästä vaan nyt lapasijat vaikka tehdä tai jotain. Että sen pitää olla joku ihana projekti. Eli luultavasti nämä on mulla vielä 20 vuodenkin päästä silleen, että mitä mä teistä teen. Voi hyvää päivää. Sitten mulla on Novitan tällaista vaaleanpunasta, jota olen ostanut sitä Petit Technitin paluun kardigania varten. Niin sitä on jäljellä tässä nyt sitten semmonen 125 grammaa. Semmonen. Ja sitten löytyy tätä Novitan seitsemää veljestä tässä värissä. Tätä on jäljellä kanssa 120. Hetkinen, onhan tässä nyt enemmän kuin 125 grammaa. Koska tää on täysinäinen 100 grammaa. No anyway, melkein reilu 200 grammaa ehkä tässä voisi olla. Niin ostin tätä sitä Leeni Hoimelan sylitakin, kun neuloin tästä väristä, niin nämä on varmaankin siis siitä jäänyt yli. Ja mä tiedän, että mulla on tuolla meidän yhdessä varastossa, ei tässä niin kuin lankavarastossa, vaan tuolla sälävarastossa yksi laatikko,
isohkolaatikko, jossa on kaikkea vanhaa Novitaa, Nallee, isoveljee, jotka mä oon sinne säilönyt, koska mä tiedän, että mä en niitä niin kuin tarvi. Mutta katsotaan, käydäänkö sillä laatikolla ollenkaan näissä lankavarastojaksoissa vai mitä. Mutta mä tiedän, että siellä on. Ja joskus kun mä mietin jotain random projekteja, jouluprojektia tai mitä lie, niin mä käyn sieltä joskus katsomassa aina, että mitäs täältä olisi, jota voisi hyödyntää jossain. Mutta siitä on nyt hetki, kun mä oon siellä viimeksi käynyt kurkkaamassa, että mitähän ne on. Ja sitten mä oon joskus miettinyt, niin kun itse asiassa tuohon edelliseen lankavarastojaksoon tuli kommentteja siitä, että voisi lahjoittaa lankoja semmoisille tahoille, jotka vaikka tekee sytomyssyjä tai näitä hyvän tekeväisyysjärjestöille, niin olen sitä itsekin miettinyt. Tai sitten mä oon miettinyt myös sitä, että kävis tuossa lähikoulussa sen laatikon kanssa, että tarviiks ne lankaa, niin kuin alakoulu, yläkoulu, koska ne on ihan hyviä lankoja. Niin kuin vaikka en itse niitä nyt käyttäisi, niin voisi joskus lahjoittaa semmoiseen tarpeeseen. Sitten tässä olisi vielä jäljellä tämmöisiä yhden vyyhdin ihmeitä. Tämä on tässä muutama jämä juttukin. Katsotaan ne jämä jutut ensin. Tässä on paksupirkan jämät. Tästä sinisestä virkkasin viime syksynä takin, niin tätä nyt on jäljellä sellainen, ihan sen punnitsinkin, 25 grammaa tätä sinistä jäljellä. Sitten mulla on tätä punaista, ihanaa pinkkiä, semmonen 125 grammaa jäljellä. Tätä mä käytin Big Love Cardiganin neuloin silloin, kun oli neuloosi päällä. Niin Ankerstrikin, koshan se oli Big Love Cardigan. Aivan ihana takki, siis niin kuin mun suosikki. Suosikki villatakki. Voisin semmoisen tehdä joskus uudenkin, mutta se on aivan ihana. Ja tää lanka on aivan ihana. Suosittelen. Ja sitten jämävyyhti, vuonojen tilta, kierrätystilta. Mä neuloin tästä. Onpas mä neulonut paljon. Silloin kun oli neuloosi päällä. Mä oon neulonut tästä sen Ronja Hakalehdon. Siinä on se ihana semmonen palmikko tässä ja sit siinä on helmineuletta hihat. Mä en muista, olikohan sillä joku nimikin sillä mallilla. Seljapaita. Olikohan selja? Niin tästä. Ihan mun suosikkipaita. Niin kun, se on niin kaunis. Senkin voisi joskus tehdä uudestaan, mutta veikkaan, että ei tule tehtyä uudestaan, vaikka niin sanonkin. Koska aika ja muut uudet ideat. No niin, sitten näitä yhden vyyhdin ihmeitä, joita on siis Truly Hooked, eli Yarndale-reissulta Alekkorista ostettu, en tiedä miksi. Mutta joo, kivat värit. Voisi johonkin huiviin yhdistää ehkä. Joo, 100 grammaa. Tätä mä oon hillonnut myös Yarndaleista, tämmönen Cat and Sparrow, niin 55% Supervas Blue Waste Leisterlankaa tai villaa ja 45% silkkiä. Aivan ihana, voi että. Ja mä oon niin kun odottanut jotain huivia, mihin mä voisin tän yhdistää. Mutta vielä hillominen jatkuu vuodesta 18 tai 19. Eihän se nyt montaa vuotta vielä ole tuolla varastossa ollut. Mutta ihana 100 grammaa. Sitten tää on myös vanha lanka, vaikka tätä edelleen kyllä saakin varmaan tukuvuulin. Soklankaa, värissä ujo, 50 grammanen. Lankaputiikki Silmukasta muistaakseni ostettu.
Ja mä virkkasin tästä sukat. Novitan virkattu sukkaohjeella, semmoinen ihan perus, niin tästä virkannut sukat ja yksi sitten vyyhti jäi, koska mä taisin 3 vyyhtiä ottaa, kun en tiennyt paljonko menee. Mut 50 grammaa, en tiedä, ehkä kämmekkäät sais esimerkiksi, ehkä, joo. Sitten niin tämä on saanut arvontapalkintona aurinkokehrä, tämmönen kasvivärjätty. Mitäs tässä on varmaankin siis 100 grammaa, 360 metriä suomalaista villaa. Muistaakseni arvontapalkintona sain tuolta Arja Neulevirran Arjalta. Muistaakseni. Ja siitä on nyt siis, se oli joskus viime vuonna vai toissa vuonna, mutta 100 grammaa sitä. Kuulkaas, viimeiset vyyhdit viedään nyt. Pirkkalanka, 50 vuotta. Nurjan värjäämä juhlavuoden kunniaksi vuonna 2022. Koska ei se ollut 23, vaan se oli 22. Joo, kyllä. Niin, pitihän mun käydä ottamassa itselleni tämä värisävy sieltä. Ja tämänkin kanssa mä astin yhden vyyhdin ja mä odotan jotain täydellistä projektia, mihin mä voisin tämän käyttää. Joku kiva huiviprojekti. Mä voisin tähän yhdistää jonkun toisen värin, että olisi kaksi vyyhtiä, ettei tarvitsisi tehdä yhden vyyhdin huivia. Mut joo, odottelee sitä täydellistä hetkeä, täydellistä ohjetta. Kerron sitten, kun se tulee vastaan. Sitten tämäkin odottelee täydellistä ohjetta, täydellistä hetkeä. Nurjan Softensel, viime vuonna Neulefestarilta ostettu. Ja taisi olla Nurjan uutuus viime kesänä, ehkä. Niin herukkavärisävy. 100 grammaa, eli 50 grammaa, 50% Superwash Merinoa ja 50% Tenseliä. Niin ihana. Jotain huivia. Mä oon tästä miettinyt ja itse asiassa tuossa vähän aika sitten pongasin. Mä oon semmosessa Ravelry-ryhmässä, kun crochet on Ravelry. Että jos on niinku virkkaajia ja virkkausohjeita. Ja miksi mä rupesin kattoon, että miten toi irvistää. Niin siellä joku postasi huivikuvan. Niin tää vois olla semmonen, johon menisi yksi vyyhti. Niin tää vois olla aika kiva. Että tähän on pieni varaus, että tää lähtee niinku muodostuu huiviksi. Tässä ihan kohta. Ehkä. Kun toi työjono antaa myöden. Arkistojen aarre. Tämäkin on odottanut sitä täydellistä projektia. Katsokaa, mikä herkkuu. Tämä on, kuulkaa, itke. Mä en tiedä, värjääkö tämä enää. Love Potion number 9. Self Striping lukee täällä. Tässä on 75% Superwash Merinoa, 20% nailoni, 5% stelliinaa, eli no varmaan siis näitä hippusia täällä. Niin mun ensimmäisestä Jyväskylän Neulefestareilta ostettu lanka vuonna 17. Niin en mä tiedä. Tämähän on siis sukkalangaksi, siis sukiksi tarkoitettu. Koska tää on itsestään raidottuva, eli ne menis silleen, tässä olisi niinku musta pinkki raita, mutta kun mä en sukkii vieläkään neulo. Mutta tää vaan puhutteli mua. Ja mä tästä niinku, tiettekö, tää vois olla joku semmonen niinku, tekis huivi, joka olisi vaikka joku juhlahuivi tiettyyn eventtiin, siis semmonen niinku juhlallisuusjuttu. En tiedä. Mutta en mä tiedä. Mä tätä aina käyn välillä silittelemässä tällä, että mitä mä susta keksisin tehdä, jotain ihanaa. No tässä on noin 400 metriä, että
kyllähän jos jonkun kivan yhden vyyhdin huiviohjeen. En mä tiedä. Mutta on varmaan semmoinen lanka, mikä mulla on kanssa 20 vuoden päästä vielä, että kun mä seuraavan kerran kuvaan tämmöisen videosarjan 5 vuoden päästä, 10 vuoden päästä, niin hei, mulla on tää edelleen täällä. Apua. Mut sit mä näytän vielä yhden jutun, sit me ollaan valmiita. Mulla on täällä tämmönen lankatarjotin. Ja mä oon niin innoissani tästä nytten. Mitä? Tässä on siis nyt tämmösiä niin kuin näistä 3 laatikosta löytyviä nöttösiä. No, tää ei ole nöttönen, mutta siis muistatte varmaan tän, käytin tätä siihen mun virkattuun takkiin viime talvena. Ja sit täällä on tällaista lankaa, josta mä oon tehnyt lentopaidan. Ja täällä on siitä jämämohairit jäljellä. Sitten täällä on tämmönen nöttönen mun helmipaitaa ja siinä olevat mohairit. Ja tämmöset nöttöset louhittaren luolan, muistaakseni noi. Ja tää on louhittaren luolan pinkki. Mihin mä käytin nää? Mitä mä tein näistä? Heidi, muistan nyt. Mä olin tekemässä näistä pop-huivia silloin aikojen alussa. Vervailimään huivia, mutta johonkin mä nää käytin johonkin muuhun. Siis voi apua. Ei sen väliä. Sitten mun jämänöttönen, joka on siis tohon mun ensimmäinen helmipaita vuosi sitten, minkä mä aloitin. Ai että, ihana! Ja sitten tällaista löytyi ja siihen kuuluu myös tämä. Nämä on Aara Jarnsin, olisiko ollut mieli, niin mä oon neulonut näistä ton Vedahuivin, Leeni Hoimelan. Mitäs muita herkkuja? Tää on Nurjan lanka. Ja mä oon varmaan virkannut näistä semmoset piti tehdä huivi, mut meni pieleen ehkä, ja mä virkkasin näistä joku tumput jokunen vuosi sitten. Mutta siis, ja sitten täällä on Nurjan mohairia, jota mä käytin siinä Copenhagen Cardiganissa. Sitten tämmönen nöttönen, tää on jotain itosensai tai joku tämmönen. Niin mä oon neulonut ton cream-hatun siitä ekasta lainelehdestä. Niin tiettäks te mitä? Niin mä itse asiassa siitä on jo pari iltaa, kun mä sain ajatuksen, tää liittyy tähän mun sekametelisoppatakkiin, ja kuulette siitä lisää ehkä ensi normaalissa jaksossa, koska se lähtee nyt, kuulkaa, liikkeelle. Ja nämä liittyy siihen. Nyt mä en osaa sanoa, paljonko tässä on lankaa, montako grammaa. Mä ehkä punnitsen nää tästä näin. Ja ilman ehkä tätä. Tää on liian tumma nyt siihen mun sekametelisoppatakkiin, mutta nämä ihan uudet, jotka on tässä tarjottimella, niin pääsee osaksi mun sekametelisoppatakkia, niin mä saisin tämmöset jämänöttöset käytettyä myös siihen. Mut joo, siitä lisää ensi kerralla. Mutta katsotaas nyt, paljon tässä oli lankaa. Yes, eli tässä tarjottimella lankaa oli vajaa 200 grammaa. Ja sitten tuossa sängyllä, mitä läpikäytiin, niin oli 3 kiloa 834 grammaa. Eli yhteenlaskettu on nyt, kun
osa 1, 2, 3, 4, läpikäydyt langat, niin totaalisumma on 15 kiloa, 172 grammaa. Yes. Ja mä tiedän, että mulla on tuolla, no näissä nyt ei oo kuin niitä makrameelankoja jäljellä ja toita, sanokaa nyt, kalalankoja. Ja sitten mulla on matonkuteet erikseen tuolla ja sitten mulla on se varastolangat, niitä Novitan sekalaisia. Ja sitten mulla on, mä tiedän, että mulla on vaatekaapissa akryylilankoja, muutama pussillinen jäänyt eräistä peittoprojekteista. Mutta tämä on nyt niin kuin nämä minun periaatteessa mun käyttölangat tämä. Mutta mä veikkaan, että mä varmaan teen vielä yhden semmoisen jakson, jossa sitten katsotaan vähän niitä matonkuteita, kalalankaa, makramee, akryylit. Semmoinen sekalainen setti sitten vielä ehkä yksi jakso. Joo. Mut silleen. Hyvä. Kiitoksia. Kun katsotte ja kommentoitte. Ja tosiaan. Mut jos nyt tässä hyvin käy, niin X grammaa, X kiloa päätyy mun tuohon sekametelisoppatakkiin, jolle mun pitää keksiä oikeasti joku parempi nimi. Jämälankatakki ei ehkä oo, koska siinä on oikeasti sit niin kun täysinäisiä keriä jämälankatakkia. Se on niin käytetty nimi jo. Niin, mut katsotaan. Hei, juu, hyvä. Nyt mä lopetan. Ja palataan asiaan taas ensi kerralla. Moikka!